Куйми ян валдзиво канна тау вепселязи. Митыми пидолы яристы тах карелан вози пейвексы. Нэмиз да той зис кюземюкси спайстых шол тарвес пьетыл карелазен, вепселязен да сомелазен эдустайен истундол. Миян той миттей Рейна Ругаев яткау айхетту. Karjalan tasavallan aluepolitiikan kysymyksiä hoitavan varapäämiehen Vladimir Lubarskin ja Venäjän federaation valtion duuman kansan edustajan Valentina Pivnenkon johtamaan istuntoon osallistui niin neuvoston ja yhteiskuntajärjestöjen kuin toimeenpanoja lainsäädäntövallan edustajia. Läsnä olleille selostettiin muun muassa jo pidetyistä sekä tulevista Karjalan tasavallan 100-vuotispäivään liittyvistä etnokulttuurisista tapahtumista. Vuosiksi 2018-2020 on suunniteltu järjestämään eri piireissä ja paikkakunnilla erilaisia kulttuuritapahtumia, konsertteja, seminaareja, näyttelyitä ja messuja. Kulttuuriministeriölle ja kansallisen politiikan ministeriölle määrättiin ylläpitämään kaikki nämä toimenpiteet, jotka tähtäävät Karjalan alkuperäiskansojen etnokulttuuriseen kehitykseen. Huomiota kiinnitettiin myös hankkeisiin, jotka tukevat Karjalan ja Vepsän kielten edistämistä aikuisten keskuudessa. Karjalan kansallisten kulttuurien keskus, Karjalan Rahvahan liitto ja Vepsän kulttuuriseura sekä monet muut tahot ovat panostaneet runsaasti resurssejaan kielten opetukseen ja popularisointiin. Kielikurssit ja kerhot, oppikirjojen, sanakirjojen ja kirjallisuuden julkaiseminen, kansalliskielinen media tarjoavat tehokkaita keinoja edistää ja ylläpitää Karjalaa ja Vepsää. Нюготь вепсяна культур себрал, ом как сурт проектат, нет молымбат ома омештадут вепсян келен опиндус или юкснишпей ом видеоурокат пагешкам вепсякс, нет ома интернетас, мейл олиба йо кува тут не видеоурокат и нидин мёдхи йо эрасет рисут заводиба опита вепсян кельц. То не проект, нет ом вепсян келен опиндус кири нидин реституденцях, то кудам бат заводиба опита вепсян кельц. Mutta tärkeimmäksi keskusteluaiheeksi nousi Äänisen rannan piirin ja vepsäläisten kyläasutusten paikallisten itsehallintoelimien toiminta Venäjän Pohjolan, Siperian ja Kauko-idän vähälukuisten alkuperäiskansojen joukkoon kuuluvien Karjalan tasavallan vepsäläisten kestävän kehityksen hyväksi. Niukan rahoituksen takia alueella on vaikea ylläpitää monia paikallisasukkaiden elämää koskevia aloja, joihin kuuluvat muun muassa asuin- ja kunnallistalous, jäteveden puhdistus, taajamien katujen teiden ja ulkovalaistuksen ylläpitäminen ja kunnostaminen, terveydenhuolto, kirjastopalvelut ja moni muu. Siihen vaikuttaa myös se, että piirien ja asutusten vastuut on jaettu. Rahaa tietenkin koskaan ei riitä. Pyrkisimme tekemään enemmän väestön hyväksi, mutta asutuksen budjetti kärsii vuosittain myöntämän apurahan niukkuudesta. Budjettien väliset rahan siirrot lasketaan Äänisen rannan piirin hallinnossa ja esimerkiksi viime vuonna emme ole saaneet tarvittavan 1 000 000 ruplaa. Jouduimme supistamaan kustannuksiamme kunnostamiseen ja kulttuuriin, koska toimimme olemassa olevien varojemme raameissa. Alueella on 3 vepsäläistä kyläasutusta, joissa asuu noin 3000 ihmistä. Jokaisessa yritetään täyttämään lain määräämät vastuut mahdollisuuksiensa mukaan. Mutta ongelmia on todella vielä paljon. Niiden ratkaisemiseen tarvitaan niin lisärahoitusta kuin tiettyjen tahojen tahtoa ja ponnistuksia. Ei ole mikään salaisuus, että ihmisten kiinnostus kulttuuriin, kielen ja perinteiden säilyttämiseen on suorassa riippuvuudessa elintasosta ja kunnollisesta elämästä. Jos tämä taataan, niin monien kysymysten ratkaiseminen tapahtuu nopeammin ja helpommin. Reino Rubeff, Evgeni Prostakov, Aleksei Kastenka, viestit Karjala, Stoltjärviltä, Äänisen rannan piiristä.